olemme jälleen täällä Sarkolan betonilla ja tässä on Ebenezer Eloranta. Tekasit tuossa äsken voittomaalin, 3-1 päättyi peli Pepolle, mutta toinen maali oli sinun käsiällä, kerroppa siitä. Joo, tuossa Ville syötti tuolla toisaalta, pääsi kääntymään hyvin ja siitä minä haastoin vähän, vedin sen etunurkkaan siitä. Mites oot nyt saanut aika hyvin vastuuta alkukaudesta, miten sä oot tykännyt tästä Pepon touhusta nyt tälle kautta? Joo, on se ihan erilaista ollut kuin viime vuonna, että on muuttunut kyllä ihan kokonaan. Onko sulla armeija lähtenyt edessä ja miten sä luulet, että se vaikuttaa nyt loppukautena sitten sun pelaamiseen? Joo, me menen tuossa heinäkuussa lähden armeijaan, että se on vuoden on siellä, että saa nähdä miten pääsi sieltä sitten harjoittelemaan joukkueen. Toivotaan siinä suhteessa parasta. Seuraava peli taitaa olla Ipsia vastaan ja veljesi Japets on siellä. Onko teillä kovat niin kuin väännöt kotona etukäteen asiasta, kuinka tulee käymään? Joo, ollaan sitten puhuttu kyllä aika paljon, että saa nähdä sitten kentällä sitten. Kumpi voittaa? Peppua tietenkin. Kiitoksia, Ape, ja hyvää jatkoa. Kiitos.